Tämän kokoonpanojen kimppuun aloitetaan Sami Ristilän luotsaamasta FC Lahdesta. Tässä Ristilän piirtämä kokoonpano FC Lahden, se on piirretty Jalluvissin papereissa jonkinlaiseen 3-5-2 muotoon. Tai iltapäivän tuomarin nimeäminen paremmin. Näin lähtee ottelu käyntiin. Lahti pelaa ensimmäisen pallon väli. Mettälä pelaa tuota laitaa sitten edes takaisin. Almeen ehkä ottaa vasenta laitaa sitten enemmän puolustussuuntaan. Tuohon palloon tulee Iiro Järvinen, mutta Järvisen laukaus Stenio pelaa pallon eteenpäin, sitten tulee boksiin tilaa Sadik. Sadik kentän pintaan, saman tien näyttää Jani Laaksonen sormellaan palloa kohti, että pallo siinä pelattiin jaloista pois, ei mitään muuta. Siltä se kieltämättä näytti minunkin mielestäni live-tilanteen perusteella. Emeli Virta saa osuman palloon, Virta kentän pintaan. Ei rikettä tuossakaan ja Almeen suojaa siitä vain maalipotkun. Virran kimppuun tulee kovaa huhtava. Haarala saa osuman palloon, saako tökättyä pallon eteenpäin? Kyllä saa, siinä tulee Sesalta. Vähän enemmän tuollainen jääkiekko-tyyppinen taklaus, hyöty jää Ilvekselle. Huhtala vie pallon boksiin, sieltä se saa kuitenkin tilanteen selvittää. Haarala edelleen kentän pinnassa ja nyt pallo sitten kentältä pihalle. Ja ensimmäinen kortti on tuosta luvassa ja se tulee FC Lahden vasemmalle puolustajalle Hassan Sesaille. Auhia. Auhian pitkä pallo pystyyn. Stenio pääsee ohi Tomasista. Keskitys maalin edustalle ja Irfan Sadik on siellä, suojaa hyvin tilannetta, sen jälkeen laukaus tulee Osipovilta, mutta se menee etunurkan ohi. Ja menee vielä pikku kimmokkeen kautta, joten FC Lahdelle kolmas kulmapotku tuosta. Siinä aivan ehdottomasti tämän. Se sai ennen kulmapotku, se kiertää etunurkalle, Salmikivi hakee liippiä maalille. Sitten Stenilta viedään karkki jalasta, sen jälkeen pääsee Paananen pommittamaan, mutta Se saa jättää hommat Sadikille ja kyllä Sadik on se, joka laukoo. Sadikin laukaus menee reippaasti maalin yli. Päätyrään yli ja Jani Laaksoselle. Se riittää tämän jakson osalta. Näin päättyy ottelun ensimmäinen jakso. Se päättyy lukemissa 0-0, mutta joku ilmeisesti kertoi heille sitten, että siitä pannaa olisi luvassa. Se Palmenin keskitys, se tulee sinne Jesse Huhtalan eteen, mutta ei saa Huhtala tökättyä palloa maalia kohti. 20 kenttäpelaajaa sisältävä joukko on aika tiiviillä alueella tässä keskialueella palloa tavoittelemassa. Sitten lähtee porukka pikkuisen leviämään. Hyvin riistää Huhtala pallon limalta. Tuo sen boksiin, siirto keskustaan. Ajatus on hyvä, sitten Ojala pääsee tykittämään, mutta päätyy katsomaan tuo pallo lopulta. Päätyy 55. peliminuuttia. Ertsin pitkä heitto, Sadik pääseekö tuosta ampumaan, saa vasuria vapaaksi, mutta pallo kiertää sinne kohti FC Lahden kannattajia ennen kuin Ilveksen leikin sikseen. Almeen ja Alamyllymäki pallon taakse, Almeen siitä ampumaan lähtee, suoraan laukausta mies hakee ja Siskovski joutuu siinä venyttämään. Olisi tuo varmaan ohi mennyt loppujen lopuksi, mutta Siskovski ei tuurin varaa jättänyt mitään. Menen kentälle. Jäntti ja Virta pallon takana. Jäntti siitä vastuun ottaa, laukaus lähtee, se lähtee kuitenkin niin voimattomasti. Sitten Stenio ja Osipov. Kela pääsee hyvin Ilves pelaajien välistä sinne linjan taustaan, tai pelaamaan pallon linjan taustaan, Sadik ei tuohon ehdi. Jäntti pitää pallon kentällä, ei nouse Kiistalan lippu. Sitten pallo boksiin, Osipov vasuri vapaaksi ja laukaus, FC Lahti johtaa ja sinne pääsee Osipov juhlimaan Lahden kannattajien kanssa. Yksi innokkaimmista sinne hyppää jo kentänkin puolelle. 72. peliminuutti ja FC Lahti Pavel Osipovin maalilla 1-0 johtoon. Ja muuttaako tuo sitten Sami Ristilän suunnitelmia vaihtojen suhteen? Ei taida muuttaa. Sille vaaditaan käsivirhettä tuossa. Ei ole tuomariston mielessä. Sitten pallo tulee sinne Miettusen selustaan, mutta Sadik ei tuohon jalkoineen ylety. Ja näin 1-0 säilyy taululla. Lahti siis johtaa Pavel Osipovin maalilla. 72. peliminuutti oli kellossa tuolla. No
Nopeasti antaa Hilander tuonne, sitten Miettusen avaus suoraan Sadikille. Sadik pääsee laukomaan, Hilanderin jalkatielle, Anierin vasuri. Hilanderin jalkatielle siihenkin, samaa oikeaa jalkaa Hilander siinä nyt pari kertaa käyttää ja pelastaa oman joukkueensa. Antaa mahdollisuuden vielä taistella siitä pronssimitalista. Ala Myllymäki taistelee puolestaan pallosta oikeassa laidassa. Siellä olisi nyt FC Lahden pelaajista pikkuisen Irfan Sadik irvistelemässä Ilveksen Minen. Laidasta eteenpäin, leikkaa keskustaan. Hyvin pelaa Tamminen tuon tilanteen, Ojala. Ojala eteenpäin. Huhtala on oikealla, sinne pallo pelataan, vähän vajaa syöttö. Huhtala hoitaa sen kuitenkin hienosti, vasurin laukaus etunurkan ohi. Huhtalalla on hyvä laukaus, mutta nyt se ei kuitenkaan maalia kohden suuntaudu. Tamminen ja saa vielä kulman Ilvekselle, mutta sitä kulmaa ei Tammelassa koskaan nähdä. Jani Laaksonen pistää tämän ottelun poikki ja FC Lahti katkaisee 12 ottelun mittaisen voitottoman putkensa.